Juli, onneksi olkoon voitosta ja ennen kaikkea ensimmäinen maali edustusjoukkueen paidassa. Kiitos. Oliko sulla ihan selvät sävelet, kun pääsit siihen pilkulle, että mitä teet? Oli. Mä oon aina itse varma tommosessa asiassa. No niin, se tuli sitten sieltä oikein helposti. Miten sä kuvailisit? -10 astetta näytti toi lämpötila. Real feel oli varmasti paljon enemmän. Mm. Millaista se oli pelata pakkasessa sunnuntai-illalla? No ei hirveen kiva tuntunut, mutta se oli pakko tehdä. Ja oli ihan kylmä fiilis, mutta kyllä se on kuitenkin futista, niin rakastaa tehdä sitä. Mahtavaa. Yes. Miten sä kuvailisit, että miten Inter pelasi tänään täällä Vantaalla? Mun mielestä pelattiin hyvin, pidettiin palloa. Olisi voinut tulla enemmän maaleja ja olisi voinut vähentää virheitäkin, mutta tuli voittokoti kuitenkin. Tuliko Elfin pelaamisessa mitään yllätyksiä vai oliko se ihan selkeä tapa, että tiesitte millainen Elf sieltä on tulos vastassa? Joo, kyllä Vesku kertoi vähän, että miten ne tulee pelaamaan, oli oikeassa. No niin, jes, mä päästään sut lämmittelemään suihkuun. Kiitos Julia, onnea. Kiitos paljon. Lauri, tänään lähdetään täältä Vantaalta 3 pisteen kanssa takaisin Turkua kohti. Mikä fiilis nyt näin voitetun ottelun jälkeen? No hyvä fiilis. Totta kai meillä oli myös semmoinen tilanne nyt jo lohkossa, että tänään tarvittiin voittoa, jos halutaan pelata jatkopaikasta. Ja myöskin siitä puhuttiin ennen peliä, että pitää pystyä tehdä tulosta. Meillä on ollut ihan hyviä aiheita edellisissäkin peleissä, mutta oma tuloksen tekeminen on ollut aika nihkeetä ja myöskin vähän ehkä liiankin helposti päästetty vastustaja niin sit rokottaa meitä, että siinä olisi selkeä myös karppaamisen paikka tähän otteluun ja ainakin tuloksen puolesta niin tänään onnistuttiin. Kyllä, ja rapsakkaassa kelissä tehtiin se. Miten toi kova pakkanen nyt tässä pelissä sun mielestä näkyy? No, tai näkyykö se? No kyllä se jonkun verran näkyy. Mun mielestä ylipäätään niin kentäpohja oli aika kovan tuntunen, että varmasti myöskin sitä kautta pelaajille tuli tuon rasitusta ja kyllä siinä jonkun verran liukastumisia nähtiin että ei ollut ihan helpoimmat olosuhteet. Toki ne oli samat molemmille ja samalla tavalla sit vaikutti siinä, että kyllä siinä molemmat joukkueet niin näki, että jossain tilanteessa niin ei oikein meinannut kenkään enää tarttu pintaan, mutta kaiken kaikkiaan mun yllättävän hyvin selvittiin, että kylmä oli keli ja vähän kylmeni vielä pelin aikana, niin ei myöskään sen osalta niin ilmeisesti tullut mitään loukkaantumisia kummallekaan, niin ollaan tyytyväisiä niiltä osin. Kyllä. Aikaisemmissa peleissä on ollut ehkä se, mihin ollaan kaaduttu, että omaan päähän tulee maaleja. Tänään niitä pääsi 1 kulmatilanteesta ja tehtiin 3. Miten sä näit, miten nämä tilanteet meni? Oliko Eiffillä tilanteita muitakin kuin tämä 1 kulmatilanne, mistä sitten syntyi se maali? No oli itse asiassa Eiffillä oli yllättävän paljon tänään myös erikoistilanteita, että siitä tosiaan maali sit lopulta tuli ja muutama sellainen boksihässäkkä siinä oli ja sillä tavalla jouduttiin myös puolustaa ja välillä totta kai oli syvemmällä myös omalla alueella, mutta kyllä mä kuitenkin nähdäkseni pitäisin lukemia tänään aika oikeudenmukaisena, että meillä oli myös muutamia erinomaisia paikkoja tuossa ja sillä lailla niin kuin laadukkaat maalintekopaikat ja varsinkin pelitilanteesta pystyttiin mielestäni luomaan enemmän kuin vastustajat tänään. Siltä osin niin ollaan ihan tyytyväisiä, että saatiin myös erilaisista tilanteista myös omat maanit luotua. Siinä oli nopeata hyökkäystä pressipurun jälkeen ja myöskin sitten erikoistilanne pilkulta ja onnistuttiin myös niistä. Et ei ole oltu liian hyviä myöskään rangaistuspotkuissa tässä menneenä kuukausina, niin hyvä positiivista parannusta siihen saldoon. Niin tänään onnistuttiin onneksi maalin teossa, mutta mitä muita positiivisia asioita näit tänään Interin pelissä? No yksi debyytti maali niin sanotusti ja Julille onnittelut siitä hieno nähdä ja tietysti myös kaksi debyyttiä meillä nyt sitten tässä tämän päivän ottelussa, että Derek ja Kevin ensimmäistä kertaa pelipaita päällä niin molemmat pääsee vähän niin kuin joukkueeseen mukaan ja saavat tuosta myöskin nyt sitten helpompi jatkaa sit sillä tavalla, että saadaan pelipaikoille vähän uusia miehiä ja myöskin sitten levennystä rosteriin, että kummatkin pelasivat tänään hyvät minuutit. Ja sitä kautta niin ollaan kyllä koko ajan niin kuin askel eteenpäin ja saadaan harjoitus kautta niin kuin suunnitelmallisesti vietyä. Ja tällä viikolla saatiin vielä testipelaaja Jean Potue, joka onnistui tänään maalinteossa, teki Interin ensimmäinen ja koko ottelun ensimmäisen maalin. Joo. Miten sä kuvailisit, millainen pelaaja Jean on? No, tällä lyhyellä otannalla niin
maalintekokykyinen ja liikkuu aika hyvin, hyvin siellä viimeisessä linjassa, että myös siinä maalin johtaneessa tilanteessa, niin siinä oli sekä laidalta että sitten keskushyökkääjältä niin hyvät aloitteet ja tota, niin pääsi pienen puolustajan kosketuksen jälkeen läpi ja viimeisteli hallitusti ainakin tuonne Lehterin yläriveille tota, niin katseltuna, että tota, niin oli hyvä viimeistely. Totta kai yhteistyössä on vielä vähän vierekkäisten pelaajien kanssa parantamisen varaa, mutta ei tosiaan vielä monta harjoitusta ole tehty, niin se on ihan ymmärrettävää ja totta kai myöskin sitten tarvii saada vähän taas ranskan kielen taitoisia tulkeja tuohon ympärille, että saadaan viestiä perille, mitä tässä halutaan eri tilanteissa yhdessä toimia. Mutta ihan mielenkiintoinen pelaaja ja 45 minuuttia tänään ja myöskin se, että noista lähtökohdista ei ollut ehkä hänellekään semmoiset tutuimmat olosuhteet pelata jalkapalloa, niin suoriutui hyvin sen aikaa, mitä tänään nähtiin. Kyllä. Hei, tästä on hyvä jatkaa sitten ensi viikkoa kohti. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitoksia. Derek, congratulations on the win. Thanks. How did it feel to start the game in Finland like minus 10 degrees? Yeah, it was so cold. But to be honest, I was excited because I wanted to play with the team. And yeah, luckily we won the game. I think we did a complete game, so I'm quite happy. Yeah, it was your first game with the team. Just a few trainings behind with the team. How did it feel? Yeah, I felt good since the beginning, since I arrived. I felt kind of supported by the staff, by the players. So everything has been easy since the first day I came. So yeah, everything has been perfect. We won today, which is really important for us, you know, to keep the confidence up. And luckily we conceded a goal, but I think we've got time to fix the small details. But to be honest, overall I'm quite happy. Yeah, almost clean sheet today, just one goal to our end. How did you see the Inter's performance today? Yeah, I think we did a really good game, you know. Obviously they had chances as well, but I think we did a complete game. We were quite balanced in both ends. So to be honest, I feel comfortable on the pitch, and I think my teammates have felt the same as well. And luckily we got the goal, but we have to take the positive, you know, and learn from the negative. So I think in this game we've got a little pieces that we have to improve. So we will work on that during the week, I think. Yeah, but it's good to have the positive things from this game, and we continue next week. Yeah, definitely. Next week we've got an important game, so now we have to get rest and get ready for the next game, because it's going to be a difficult one as well. I think every game is a difficult one, so we will prepare for that. Yeah, thank you, Derek. Thank you very much.